We cannot continue to burn coal, gas, because we're facing a big climate crisis. Rajoittamaan ilmastonmuutoksen 1,5 asteeseen. Suomi on myös kieltämässä kivihiilen käytön 2029 mennessä. Tämän valossa on irvokasta, että suomalainen valtionyhtiö omistaa kasoittain hiili- ja kaasuvoimaloita Euroopassa. Valtion omistajaohjaus on saatava linjaan 1,5 asteen tavoitteen kanssa. Suomen valtio ei voi osallistua ilmastonmuutosta kiihdyttävään toimintaan. Ne ei pysty vaikuttaa Uniperiin, kun ne oikeasti pystyis. Fortum ja sen toimitusjohtaja Pekka Lundmark. Olette ostaneet puolet saksalaisesta Uniper-yhtiöstä, jonka päästöt ovat suuremmat kuin koko Suomen päästöt. Yksistään Fortumin hiilivoimaloiden päästöt vastaavat puolta Suomen päästöistä. Mitä aiotte suurimpana osakkeen omistajana tehdä? Milloin aiotte tehdä jotain ohjataksenne Uniper kohti vihreää tulevaisuutta? Tällä hetkellä teidän brändipuheenne kohti puhtaampaa maailmaa ja äitimaa-mainokset kuulostavat ainoastaan viherpesulta. Fortumin on nyt osoitettava johtajuutta ja ohjattava Uniper oikealle tielle.